Me ollaan vaelluskalastusreissulla Kuhmossa alle 5 kilsan päässä Venäjän rajasta. Kunnon nuotioahveni. Mut tuli tämmönen kilo haukia aika lailla takastaa. Noniin, elikkä nyt tulee teltan kasat monta. Eli nyt on teltta saatu kasattua. Seuraavana lähdetään kalalle päin. No niin, eli nyt oltaisiin tänne kalaspotille saavuttu. Mä ilmoittelen teille, jos tulee kalaa. Nyt tulee päivän ensimmäinen kala. Tämmönen vähän alle kilo hauki. Tässä on kasvatus. Elikkä siis toi hauki tuli tällaisella pinkillä lipalla. Nyt sitä ollaan sitten saavuttu tänne kalastamaan. Kello on 11:30 ja katsellaan tuleeko kalaa tälleen illasta enää. Joo. Mä en tiedä näkyykö tästä videosta, mutta tuolla keskellä pomppii ihan koko ajan kaloja. Elikkäs ei tullut kalaa sen enempää nyt illalla. Nyt mennään nukkumaan, niin katsotaan huomenna aamulla, jos tulisi paremmin kalaa. No niin, elikkäs nyt ollaan menossa kalaa tonne noin. Äsken tuossa purettiin teltta ja syötiin aamupalaa. Me ollaan tänään olisi tarkoituksena kävellä semmonen vähän yli 4 kilometriä ja vähän kalastella siinä ohella. Joo. No niin, elikkäs joku oli käynyt sieltä jikin purasemassa poikki. Tälleen näin. Pitää käydä vähän uutta uistinta vaihtamassa. No niin, elikkä nyt mä laitoin sitten tollasen jikin. Katsotaan, jos tähän nappaisi sitten. Tämmönen paikka löytyy täältä näin. Katsotaan, jos täältä tulisi kalaa. Nyt pysähyttiin tällaiselle salmelle kalastamaan. Joo. Sheitto ja siellä on jo kalaa kiinni. Joo. Kelataan tuohon rannalle. Tommon. No niin, eli nyt heitin toisen heiton, niin nappas heti uudestaan toinen kala. Tää on ihan hyvä kalaspotti tää. Otetaan tähän rantaan uudestaan tämäkin veijari tästä. No niin, nyt laitetaan hauki takaisin kasvamaan sinne. Niin. Sinne meni. Elikkäs yksi tärppi vielä tuli, mutta sitä ei tullut videolle. Nyt lähdetään jatkamaan matkaa, siellä on vielä vähän hyviä kalapaikkoja tulossa. Vierestäni nappas tämmönen pikku ahven. Ton kokonen. Tosi tumma. On. Aivan tosta vierestä. Joo. En saanut kuvattua videolle, mutta tuli tämmönen kilo hauki aika lailla. Päästäis nyt vapaaksi tää. Oho, sehän lähti rivakkaan. Toinen ahven tuli. Tämmönen semi pieni taas, mutta juu. Ahven numero 3. Sinne lähti ahven. Nyt vaihdettiin vähän kalapaikkaa tällaiseen paikkaan näin. Että joo. Tässä uudessa paikassa eka heitto, eka ahven.
Aake, mitä sä sait? Sama. Millä se tuli? Vihreällä jollakin lipalla tällaisella. Joo, ihan hyvä kokoinen ahven oli. Ihan paisti. Oh. Että nyt tulee kunnon nuotioahvenet. Sori, etten saanut kuvattua teille, mutta tollanen hauki tuli kans. Joo. Nyt päästään tää pikkuhauki takaisin. Tässä just syömässä, kun mä huomasin, että Aake sai tollasen. Piikakin. Joo. No niin, eli nyt ollaan sitten täältä vikalta paikalta kävelemässä pois. Vielä me tuossa yhdellä kalapaikalla pysähytään ennen lähtöä, mutta sen jälkeen lähdetään sitten kotiin päin. Että joo. Eli nyt ollaan tänne kalapaikalle saavuttu. Tästä ei ole enää pitkä matka autolle, niin tässä kalastellaan hetki ja sitten kävellään autolle pois. No niin, eli nyt ollaan autolle saavuttu, eli tää vaellusreissu oli nyt sitten paketissa. Että moikka!